Jesus fucking Christ! Älä pure mun... No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu 007 ja nytten mä aloitan Resident Evil Village läpipeloon. Ja toivottavasti pidätte tästä, että mä aloitan, että kaikki jättää tykkääks, niin jos ootte yhtä innoissanne kuin minä. Mä oon todella innoissa, että mä pääsen pelaamaan tätä, mut mä oon myös oon kusemassa housuun täällä, että mä oon kauhistuttaa sen verran, että pelataan tätä. Ja vielä se, että jos te ootte nähnyt tästä läpipelolta, niin älkää spoilatko täällä kommenteissa. Mä pyydän apua, jos mä pyydän, mutta älkää kertoko niinku spoilauksia. Kiitos! Mutta eiköhän me mennä nytten täältä uuteen peliin, paitsi mä eka nopee säädä asetukset. No niin, okei. Okay. New game. Ja kasuaali olisi ihan kiva, että we'll take it easy on you. Mutta kai me vetää standardilla, koska mä olisin liian pussy varmaan sen takia. Että katsotaan. Mä muistan viime kerralla, kun mä palasin Resident Evil 7, niin mulla oli vähän vaikeuksia jossakin kohtaa. Että katsotaan, kuin perseestä tää tulee olemaan niinku pelillisesti, mutta joo. Ja mä veikkaan, että mä en edes niinku särkäy. Musta on tullut miehisempi viime kerralla, kun mä oon pelannut. No, mitä se öttiä. Kiva. No niin, kaikki perkeleen marjat on viety. The Rasko broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded. Älkää lähtikö teidän äiti kauemmas, jos olette marjoja nappaamassa. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales and her throat became bone dry. Oh no. Then the Bat Lord appeared. Onks tää se thick ass vampyri lady, mitä kaikki simppaa. Dark blood and smile. Ja jos joku antaa jotain outoa juttua, niin älkää juoko sitä. And the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Oh god. Onks toi se? A dark weaver. Ei, toi on kuolema. The click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. Come, child. Tää ois kiva leffa varmaan, mitä Sara kattois, musta tuntuu. So she clothed herself and smiled with joy. Wow, tää on niin hienon näköistä. Mä ois pelata yhtään. Hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Oh god, mikä vittu on tuo? Sillä on muutama silmä liikaa. Come child, eat your fill. Kaikki vaan tarjoaa tälle lapselle ruokaa. Jos joku tuntematon tarjoaa teille jotain syötävää, niin älkää syö, muistakaa. Tätä lapsea ei niinku koulutettu oikein, se lähti vaan karkuun sen mutsiin ja sit se vaan syö kaikkea, mitä se tarjotaan. Voi miten söpö hevonen, mutta se on vähän kuollut kyllä nytte. No ei ollu, ei saa varastaa myös. No niin, sä varastit siltä. Oh god. Suddenly, a witch appeared, dark. Yet regal. No niin, älkää sitten varastako myöskään mitään, koska muuten... Ah niin, tää oli niinku kiva ilta sanan pikkulapselle. se jäi sitten peiliin sisään. Oh, se olisi niin pelottavaa jäädä peiliin sisään jumiin. Mä voin katsoa ympärille. Niin, mäkin mietin, että mitäs vittua. Kuuntelet sä... No, Village of Shadows. No, ei se ymmärrä, mitä sä sanot. Ah, no niin, käs samaa mieltä. Toivottavasti nää volumit on silleen ihan ok. Älä huua mulle nyt, niin joo. Okei, ei tapella naisen kanssa. No niin, alkaa vaan samaa syyntä. Niin. Mä vaan haluan, että tällä vauvalla menee kaikki hyvin. No niin, hienoa. Kiitos. Okei, siis sä teet sen valmiiksi vai miten? Onks mä illallinen ihan just? No, tää on vähän kasuilla, ei tais oo pelottava. Vai onks tää niinku, että peli, missä sä pelaat avioliitossa? Pelottavaa. Eikö siis? Joo, huono vitsi. Okei, voiks mä nyt liikkuu? Roy, miten säpä vaati? En sanonut. No niin, mihin mun pitää viettää? Mitä meillä täällä on? Patonki, omenaa, jotain ruokaa.
Viesti jääkaappiin, lapsi. Mitä täällä? Eikö okei, nice. Vauvalla on kaikki hyvin. Hyvä, hyvä. Onks tää ulko-ovi? Nope, tää on. Okei, meillä on aika iso talo täällä. En tiedä, onks täällä vähän pimeetä silleen niinku videolle, mutta... Okei, mä just heti ympyrä, sori. Musta tuntuu, että se on yläkerrassa se lapsen huone. Joo, tää ei... Turpa kiinni, mä yritän puhua. Joo, siis... Mä oon erittäin hyvä lapsien kanssa, kun te ootte huomannut. Niin, se on liian pelottava. Tää talo on liian pelottava, vittu. Laittakaa vähän valoa tänne. Onks tää se huone? No, tämä on vessa. Tämä on vettä. Yes, medication, she's been strict on the regimen. Okei, okay, joo, sillä on jotain lääkkeitä. Okei, tää on ihan helvetin kriipitalo. Mitä vittua? Anteeksi, mä niinku, mun pitäis tietää varmaan, että missä sun tota, nukkumaanmeno mesta on, mutta mä en asu täällä. Joo joo, pitää. Ah, te ootte niinku vasta muuttanut tänne vai? Mitä vittua? Voinko mä kävellä yhtään nopeammin? Hetkinen, pääsiks tänne? Pääs, mä mietin, että oliko täällä. Okei, okay, täällä on se. No niin, on niin, mennään nyt nukkumaan. Voi, miten se toi halleluja. Missä nukkuu? Varmaan nukkuu tämä. Ei, tää on sänky. No niin, mene sinne. Nuku hyvin. No, miten söpö? Siellä on tämmönen söpö pusero. Joo, ei. Mä puolustan sua kaikilta monstereilta. Tai sitten itse ei lähde itkeen karkuun. Katsotaan, kuinka pelottavia ne monsterit on. Mitä täällä on? Onks täällä tietokone? Mia and I had another fight. I actually mentioned what happened 3 years ago and she blew. Okei. Yeah, should remove your face what happened there so we can live. Onks tää Mia niinku se... Onks tää niinku jatkoa sitä seiskasta? Eiks tää oo jatkoa sitä? Eiks toi Mia, onks toi Mia se... En mä... Oh, tässä on 6.5 kiloa, okei. Mä en tiedä yhtään paljon mä painoin. Mä olin aika läski vauva silloin pienempänä. Nyt mä en oo niin läski. Okei. Mä en tiedä onks tää kuin tärkeää, mutta mä nyt en jaksa lukea. Rose is fine. Yeah, Rose is fine. Gun... Kuka vit... Rose's favorite toy. Joo, mulla on ainakin paranoia, jos mä tiedän, mä palaan kauhupeliä. Mikä tää on? Gun Survivalista Heavy Firearms Manual. Okei, no sehän on loistava kirja lukea täällä nyt. Ja tää on. What? Niin, miten kivoja kuvia. Turn page. Nice. No, siinä se on se raskausjuttu ja kaikki on niin söpöstelua tässä alussa, kun kaikki menee päin helvettiä. Oh, miten sapaa. Tässä on aika hyvät grafiikat tässä pelissä. God damn. Niin, no. Lasten pitää nyt kyllä kasvaa valitettavasti. Onks tässä? Ei tässä ole enempää kuvia. Okei. Okay. Vauvat on ihan söpöä. Mitä me tässä pelistä opimme? Vauvat on söpöjä. Ei mitään muuta. Tää peli ei oo ku... Tota, lapsihoitosimulaattori. Ei tää mikään kauhupeli oo siis. Tätä luulette. Joo, eiks meillä ollut sitä illallista nainen? Pysyt siellä keittiössä. Tämä on erittäin huono vitsi, mitä minä sanoin. Mut joo, siis en halua tapella enää. Onks meillä ruokaa? Vittu sä blokkaat itse sinne. Mennään sille hierostöistä. Joo. Sleeping like an angel. No. Mä syvään sitä kohta, eikö mä saa niinku... Local wine too. Missä me asutaan? Sulking all evening. Maybe you shouldn't have any. Okay. You really have to stop worrying. Mä en tiedä, onks mun kuulokkeet oikein päin, koska ne joskus flippaa ne volyymit silleen. Eli kun vasemmalla, kun oikealta kuuluu ääni, niin se kuuluu vasempaan korvaan. Military training, it all happens so fast, you know? At least we're all together. Andy. Joo, olemme yhdessä. Saisinko lasin viiniä? Vittu, mikä illallinen. Okei, tää on... Oh, mitä vittua? Mia, get down! Get down, se on vähän hidas! Jesus fucking Christ, mitä vittua? No hän ei kyllä osannut mennä maahan. Saakelin nainen ei kenään kuuntele mua, eikö siis... Miten meihin ei osattu mitään? Onks nää stormtrooperit ampumassa?
Don't shoot me, I'm a virgin! Oh god! Oh god, kuka vittu sä oot? Oh god, sulla on Chris, voimaa! What the hell? Kuka vittu on Chris? No! Jännikö se ei ollut kuollut äsken jo? Oh god! No tää lähti hyvin! Mitä mä tein? Sorry, mä varastin sun Pokemon Go... tai Pokemon kortit. Mä palautan! Mitä vittua? Go on, move! No joo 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 joo! Älkää koskeko siihen vauvaa, mä muuten muutun hulkiksi. What the hell you doing with my daughter? Package secured, sir. Package secured? Take him away. Mikä vittu... Mikä vittu package on toi lapsi? Ai jumalauta, miten ne aina lyö mua naamaa? Rose, jos saat joku package, muutu joku tappavaksi monsteriksi ja tapaan ne. Ei se on vaan vauva. God damn it. Kiitos, mä en jaksanut kävellä. Joku löi mua turpaa. No sehän lähti hyvin. No niin, puhelin. Hello. Kuka soittaa? Hey Doc. Okei, tää on joku muisto uni. No problem. We'll be there. Joo, tulemme sinne. That was the doc. She'll see us next week. Okei, se lapsi on syntynyt jo. Niinku... Hey now, you're an all-star. Get you get... Oh, sorry. Okei, mä flippaan kuulokkeet, koska musta tuntuu, että toi kuulokkeet. Mä... Kyllä. Yeah. What are you worried about? Look, mitä? It's gonna be fine. I just know it. What else matters? We nothing matter, else. Ethan. Okay, Jesus. You matter. Kiitos. Just Mia, what are you talking about? Mitä? Is there something you're not telling me? Niin, musta tuntuu, että se jotain ei kertonut, koska noi tyypit tuli se package secured. Work. Ja sorry, työt soittaa. Me tarvii mun apu. Jos mä oon töissä, en mä tiedä varmaan... ...tu Prismassa. Okei. Okay. Nyt mä... Oh, kato miten sata vauva! Se kattoo kyllä siltä, että he's seen some shit. Tai she's seen some shit. No niin. Taas mä herätän, että puhelin soi. God damn it, missä me ollaan? Mä oon jossain hanges. Oh, miten rankka... ...bile... ...ryyppy... ...homma. Okei, okay, musta tuntuu, että tällaista ei oo, koska mä en juo. Kuka vittu siinä on? Make? Sun puhelin soi. Voitko vastata siihen? Ah, se on kuollut. Mikäs? Kuka se soittaa? Holiday? Musta tuntuu, että package on menossa. Chris Redfield. No... No tää Make nyt on kuollut täällä näin, et sori. Noniin. Noniin, ota se puhelin ja soita poliiseille. Eikö se oo se niinku... Kai toi on semmonen puhelin, et siellä... Soita poliisille nyt, jumalauta! Sulla on puhelin. Mitä tapahtui? Examine. Tässä on jotain. Mission objective, eliminate target, recover body, secure Rosemary Winters and Ethan Winters. No, ne ei kyllä saanut mua kyllä nyt näköjään. Ne kusi siinä, vaikka mä edes periaatteessa fightannut vastaan. Joo. Ja... It's useless. No vittu ystä sä sillä puhuit. Miten maagisesti se nyt ei vittu toimi? Tähän olisi vain... Vittu täällä... Mistä me ollaan saatu... Mistä me ollaan saatu valo? Olis mä... Taskulamppu kokeenkin. Okei, tää liikkuminen on paljon parempaa kuin Resident Evil 7, koska siinä valtiin semmonen vitun köyntys. Jaa, sä et kuulu rapinaa sieltä metsästä. Se on vaan... Pupu. No niin, vois mä liikkuu yhtään nopeammin. Menee. Miks sä miks tää kattoo alaspäin tolla vittu... Taskulamppu, eiks mun... Vittu täällä on pimeä. Mä en tiedä missä siksi mä tulen jotain, mutta mä nyt aion kävellä, mä oon semmonen paikka, kun meillä on energia. Joo, täällähän ei vittu näy mitään. Noniin. Uii, kohta meni liukas. Mikä vittu liikkuu siellä oikealla? Nyt jumalauta. Mä olen pelottava hirviö, et hyökkää mun kimppuun. Okay. Kykyn. Ei satu yhtään pikki lankaa. Ai saata, miten sä... Miks sä kääris sun hihaa sun käteen, niin sit sä et... Joo, mä tiedän, että mä pääsin ylös tolleen, mutta musta tuntuu, että kyykyssä on paljon turvallisempi mennä. En tiedä miksi.
Ain paska. Mikä vittu se oli? Joo, no niin. Mä en luule, että tää peli on semmonen mukava, mutta ei meitä heitetään. Mikä vittu on tuo? Se on verta, lintu. Oh god, mä kuulen jo monstereita nytten. Miksi täällä on näin paljon kuolleita lintuja? Jesus fucking Christ. Jaa, siinä on kuollut tyyppi, kuollut lintu, mikä onkaan. Kuolleita kuitenkin. Jesus fucking Christ. Joo. Ei pelata yhtään. Jesus fucking Christ! Turpa kiinni, mä luulin, sä oot kuollut. Ja mä sanoin, että mä en säikähä enää kertaakaan. Joo, joo. Riii! Riii! Se on niinku minä. Joo, ei tässä ole mitään pelottua. Mä en näe mitään. Olisiko mun pitänyt mennä taaksepäin, kun siinä oli joku reitti jonnekin vai? Nope, mä en mene sinne. Mä kuulen susia. Susiklaani, älkää hyökätkö, mulla ei ollut mitään silleen disset. Mä ostan susibokserit, jos mä haluun. Koska ne näyttää aika seksikkäiltä, mitä vittu oli siinä. Oh god. Hei son, hop son, trallalallalei. Jos mä laulan tätä, niin te ette hyökkää mun kimppuun. Jaa, joku kiipee sinne. Se on jutun yli, se kuulosti ihan Warzone kiipeämiseltä. Olis kiva nähdä jotain. Oh, hello. Kop kop, kukas siellä? Ei kukaan. Oi paska. Noniin. Mä en näe mitään. Noniin, anna mulle pyssy täältä. Pyssy. Jitus to fiitus, hirtto köysi. Okei, vois mä luovuttaa nytte. Examine. Onks tässä minkälaista vettä täältä? Ruskeeta. No sehän on se terveellisin. Pestääs hampaat tossa nyt nopee vielä. Joo, ei pidä sit olla huono hengitys, jos monsterit tulee vastaan. Tänne se olisi just hyvä, ne vittu pelkäis mä sitten. Vittu kun ei näe mitään. Jesus. Kuka siellä kaapissa on? Tule ulos kaapista, on saat olla homo jos haluut. Mä voin olla sun kanssa, jos säästät mut. Okei. Okay. Ei mitään. No vittu saatana. Okei, siinä on joku vanha kuva. Joku kopisuttaa täällä. Jesus, Jesus. Lamppu. Alakerta, hui saatana. Siinä oli peura. Eihän täällä ole mitään pelottavaa. Ei mun sydän ainakaan. Jos mun laitetaan se vittu se laite, mikä kattoo mun sydämen sykettä, niin hyi saatana, se olisi korkealla nytte. Okei, okay, joku tiputtanut hyvä ämpäri. Tää vie tunkiolle. Okei, mitä tässä on? Kuva. Mikä vitun kuva tää on? Onks tää väärinpäin? It's Jesus! Jeesus. Meidän pelastajamme on puskalla pa- oh, Jesus fucking Christ! Joo. Everything is awesome! Älä... Tule ulos sieltä kaapista! Ei ainakaan tuu jumpscare, en säikähän. Haha, oh shit, a rat! Akuttaminen. Eikö siis ihan vaan normirotto. Jesus! Tuleeko joku sisälle? Tuleeko joku just sisälle tänne? Onks mun taskulamppu vituilla vai kuuluuko se olla näin, koska tää on erittäin vaikeeta. Mennäs takas. Ylös. Aha, ei mennäkään. Vois mä mennä tästä ali. Verta. Oliks tää äsken tässä? Mä en tiiä. Oh, lautanen! Vittu, mä oon ihan verissä. Kuka unohti laittaa siteen, kun on se aika kuukaudesta? Vitsi, mä oon hauska niinku menkkavitsen kanssa niinku oikeesti niinku. Vittu, mä oon hauska niinku. Nee. Kukahan teki tän? Se oli Marjaleen. Okei. Okay. Nyt tosi hyvä, toi vaan tippuu mun päälle. Anu, ota tommonen. Ota tommonen vitu jääjuttu ja käytä sitä aseena nyt. Mä ottaisin ainakin. Climb over. Okei, okay, tarvis käyttää äksää näis. Nyt on valosaa jo nytten. Nice, nice. Joo, tässä on niin paljon tapahtunut tässä jutussa, että... Aika nopeasti tuli valosaa. Jos tais Suomi, niin vittu. Talvella olisi valosaa yhden minuutin ajan. Okei. Okay. Kattokaa, se on se vampyyrilinna, eikö siis Disney, me ollaan Disneylandissa. Wee!
Vaan Disneylandiassa. Let's go. Missä on Mikiria Hesuhopo? Wake me up inside. Wake me up inside. Save me. Call my name out and save me from the night. Ai saatan. Okei. Mä oisin ottanut jo muutama jutun tästä silleen käteen silleen aseeksi, koska mitä vittua. Joo, se on heppaakaan kuollut. Niinku älkää nyt itkikö. Enemmän ne tyypit itkää. Kuollut ihminen. Naa, kuollut hevonen. Voi ei! No niin, kop kop. Kop kop. Maybe they're out. Maybe they're out. Musta tuntuu, että joku on kirjaimellisesti raiskannut tän mestan. Mä voin tehdä. Weo, weo. Mä muistan ton napin. An easy to pick lock. Okei, no, saaks mä jonkun lusikan vaikka? Joo, joo. Täällä ei ollut mitään muuta. Ihanaa. Mikä vittu tässä tuulee? Kaduilla tuulee, asfaltti kiiltää. Teidän kissat on jossain. Onks täällä mitään? No ei. Saadaanko me täältä ylös jotain? Any something, some kind of other thing, edeli. Mitä se sana? Some another item. Mikä tää? Hello. Mitä vittua mä nyt teen? Hei, vessa. Oh, ei mennä vessa. Oliks tässä jotain? Ah, close. Joo, suljetaan se. Annetaan vähän yksityisyyttä, oliks sille vittu ketään digi. Okei, musta tuntuu, että meidän pitää mennä eteenpäin tänne. Ja sitten me tullaan takaisin jossain vaiheessa niin tänne alueelle. Musta tuntuu, että tarvitsi tämmönen. Joo, linnut, shut the fuck up, älkää paljastako mun mesta. Ja me seurataan varmaan verta. Veren seuraaminen on aina se juttu näissä peleissä. I can taste it, but I won't. There's a thousand reasons that I should go about my day. Elikkä ottaa auto ja lähtee vittun täältä. Oh. Täällä on varmaan jotain hyödyllistä, jos ei oo, niin mitä vittua. No mitä vittua? Siinä on kalajapulla, mutta minä en saa sitä. No niin, mä opettelin juoksemaan näköjään, kun mä painoin vasenta tattia. Let's go. Ei täällä edes oo mitään pelottavaa, mitä mun pitäisi välttää. Ah, kato. Vuohenpäitä. Very nice. What happened? No, täällä oli ihan vitunmoiset bileet, kun Suomi pääsi Euroviisossa kuuenneksi. Graveyard Ceremony Site Workshop. Mikä vittu on Ceremony Site? Miksi se pitää merkitä? Graveyard. Graveyard. Ah, täällä soi jotain musiikkia. Soiko? Put your middle fingers up, take a shot and fucking die in a hole. A hole. A hole. Täällä on vaan kaikkea mestoja. Ja tää näyttää semmoiselta, että mä tarviin joku vittu hieno lukoa. Et mä pääsen silittää kanoja! Rainitin säpäjä kanoja. Joo. Sillä kun mä pelottaa, mä yräilen Harry Potteria. Uunissa mitään. No eipä ole. Hän ei niinku mitään pelottavaa hetken nähnyt. Vittu täällä on pimeetä. Some force could break it. No vittu sun jalka. Potkasit vois. A knife! You call that a knife? This is a knife! That's a spoon! Nice. First aid med. No niin hyvä. Open inventory. Inventory näyttää tältä. Okei, pitäis mun vetää tää? Medicine that full heals all wounds. Okei, voiks mä käyttää se? Käytiks mä se? Some objects can be broken. Mitä vittua mä teen? Okei, no en mä voi näkään käyttää, mun heltit on täysillä. Shit! Aha! Noni! Nyt me olemme jumissa täällä. Some objects can be broken. Ah, me pitää mennä tänne. Nice. Tästä, hetkinen. Tää on referenssi ihan varmaan Resident Evil 7, eikö se ookin? Did they just run out of the house? Joo, ne lähti torille, tietysti kun voittaa. Tai jos tulee kuudenneksi Euroviisussa, niin pitää lähteä torille. Eiks me voida napata tuota kauhaa tuosta ja ottaa pienet hömpsyt niin sanotusti? Ei näköjään. Okei, mulla on veitsi! Vasta nyt otettiin ensimmäinen ase, mutta käy sekin.
Siinä on vähän pottuja ja naurita ja... Mikä vittu on? Tuo on ta... Toi on sama kuva, mikä siinä yhdessä talossa oli toi juttu. Hello! Mitä on verhon takana? No vittu, sun mutsis... Jesus fucking Christ! Matt, se oli vitsi! Se oli vitsi! Hui saatana! Okei. Okay. Hyvä, tämän kaveri. Ei. Sä et oo pettänyt sun käsiä vähän aikaa. Ne maistuu... Oudolta, en mä maistunut sun käsiä siis. Ketkä tulee? Ketkä tulee? Noni, mitä? No ei ole! Minulla on veitsi! Okei, okay, no ei kuulosta ihmiset, ne kuulostaa susi, sudelta. Ah, kiitti pyssystä. Noni. Piu piu, let's go, let's do this. Mun kaveri Matti hoitaa homman. Matti, saaks mä lainaa sun... Oh, mitä vittu sä just ammut? Matilla on vähän muita mietittä... Matti! No! Matti! Oh god! Matti sanoi, että sä kuset verta, kun sua pelottaa, eikä sä vuoden. Oh. Jesus fucking Christ, päästä irti! Mitsu! Et sä koske muu. Tää on pimeetä. Mua pelottaa. Mis mä oon? Oh, Jesus fuck! Oh, se on Matti. Onks se Matti? Mä en tiedä, onks se on Matti. A dead body! Näkee, että ei Matta. Tää on joku perhe. Oh, wait. There's more! Tää on niinku... Ostos-TV. But wait, there's more! Jos sä nytten tilaat tän, niin saat vittu koko perheen ruumiit sun kotiin. Mä oon tää Matti. Ei, mut tieltä. Sun naamo näyttää varmaan erittäin söpöltä. Kaikki on kauniita omalla tavallaan. Jesus Christ. Panisin. Ei ku siis. Noniin. En mä tiiä niinku ihmisiä kuolot. Niitä vaan sataa. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Ei voiks mä liikkua, kiitos. Jesus fucking Christ! Älä pure mutkia! Okei, mikä? Sä olet erittäin söpö! Ai saatana, mun sormet! Mä käytän niitä... Mä en siis sano sormittamiseen, mutta... En ehkä. No en ainakaan enää. Käänny ympäri ja käytä sitä asetta, käytä sitä asetta. Hello! Sä tait olla ihmissusi. Söpö koira! Mulla on sulle herkkuu! Luita! Ei mun luita. Okei. Kuole. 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 Vittu, mulla on paljon panoksia. Monta panosta sä otat? Onks nää hopealuoteja? Oh god. Oh god. Oh god. Ai saatana. Okei, okay, se kuoli. Noni. Hyvä. Joo. Examine. Ei tota, key items, family photo. Mä en voi avata mun perheovella. Kuka vittu sen koputtaa? Onko se tuuli? Vähän se on tuuli. Salaisuudet. Aha, aha. Okei. Okay. Mitähän sitten? A chem fluid. Voinko mä craftaa jotain? Eiku mä voin varmaan hiilaa kyllä nyt. Noni. Ah, nyt mä voin varmaan craftaa first aid medin noista yhdistä. Joo, kun mulla on chem fluid ja herb. Noni, nyt meillä on taas yksi. Me käytettiin yksi, meillä on yksi. Nice, meillä on 7 panosta, käytetään ne hyvin, mutta mä en tuu käyttää niitä hyvin. Okei. Okay. Tää kusipää kuoli. Sattuisiko sulla ole avaimia? Pitäis mun mennä takas tänne. Mä sanon teitä lisää. En mä säikähtänyt niinku, mitä vittu. Bolt cutter! Ja säpä oli käytävä niinku. View key items. Key items, bolt cut, family photo ei oo key itemi silleen niinku kirjaimellisesti, mutta examine ja käytä bolt cuttereita. Sehän oli kätevä, että ne vaan löyty maagisesti tossa, koska oltais mä voitu kiivetä? Me oltais vittu voitu kiivetä tuo aina, eli et saa ihan uusavuton paas. No sulla on käsi paskena, mut kuitenkin. Vaan miten sepä siltä, sano tää romahtaa ja me tiputan tonne pitun veteen. Juhu, kuka siellä? Radio! Tulkaa nothing. No mitä vittua? Haista paskaperi. Panoksi. Nice. Paljon meillä oli... Oh god. Kuka siellä?
Okei, se ovi on lukossa näköjään. Enää hipihiljaa yläkertaan! Ei vittu. Ei vittu, sano, että se ei kuulu tota. Chemfluid, nice. Jesus! Oh god. Mä oon panoksin lisää. Olisiko mun pitänyt ampua se? Tuliko se sisään? Oot sä ines kenes? You can barricade! Barricade! Okei. Okay. Noni. Mihin me mennään? Mene vittu! Oh god. Mihin mä meen? Oh god! Mene vittu! Ai saatana, älä nytte! Mä sanoin, että älä käytä hampaita! Eikö? Okei, mä oon kuses. Mihin se meni? Oh god, mun pitää ladata. Taas saatana! Mä oon erittäin hyvä tässä pelissä, mä tiiin. Miks se meni piiloon taas? Ah niin, se kuoli. Nää ottaa ihan vitun monta panosta. Pitäis mun mennä tonne. Pysy siellä. Oh fuck, täällä sisällä joku. Vois mä avata tää? Avaa se! Mä en tiedä mitä mä teen. Pysy kaukana. Huora. Rusted crap. Scrap. Mikä onkaan? Mulla loppuu panokset. Mitä vittu kävi? No ei varmasti ole. Mene ulos. Ulos! Ulos! Okei, okay, ne lähti. Ne tyypit. Ne huomas kuin hyvä mä tappaa. Ennakaan mulla on yksi panos enää. Ah, nyt se radio toimii. Mitä vittua? Okei. Okay. Survivors. I am a survivor. Okei. Okay. Nytten. Voimmeko mennä tänne? Voimme. Älkää hyökätkö mun kimppu, koska mulla... Fuck. Hyökkäättekö te mun kimppuun? Ette. Okei. Okay. Mä syötän nää yrtit teille, jos et mitään muuta. Okei, okay, ne ei hyökkää mun kimppuun nytte. Ehkä. Mulla on tää veitsi ainoana aseena nyt, että mä vähän pelottaa. Run! Fuck! Hyppää alas! Juokse huora! Oh god. Nyt mä menen minun. Survive the attack! Miten? Hätän. Rusted scrap. Mä olen umpikujassa. Pysy vittu kaukana. Okei, nyt juosta. Juokse läski! Minne me mennään? Mä vaan juokse. Sinne minne pääsee. Vettä! Explosive barrel. Pääs mä sanottaa lukossa. Fuck. Mene vittuun. Vittuu siitä. Oh god. On mitä siilaa varmaan. Mä en oo hiilannu heti. On mitä siilaa varmaan. Äkkiä hiilaa. Juoksen läski. Mikä tää on? Onks tää se radiohuone? Tää on se radiohuone. Mä juoksen vittu kehää. Mä oon umpikujassa nytte. Oh god. Juke. Bye. Okei, okay, me vittuu siitä. Ai saatana, älä kaada minua, nouse. Vittu saat rumaa. Survive the attack, miten? Ai saatana, ei saa lyö selkää. Helppoa. Sano, tässä on jotain. Haulikko, miten vittus mä en... Ai. Barricadeen tää. Ai, täällä ei nyt oo kukaan mun takana. Gunpowder. Handgun ammo. Noni. Nyt on panoksia. Tulkaa tänne, kusipäät. Mä vaan... Mun pitäis ehkä nostaa tätä senssiä vähän. Okei, nää kudit ei kyllä onnistunut ampumaan. It's full of flower, kiitos.
Craft ammo. Meneekö se pauselle tää peli nyt? Toivottavasti. Handgun ammo, craft. No niin. Nyt meillä on handgun ammo. Me vittu. Nyt meillä on kuteja. Nyt meillä on kuteja. Sano, että teitä voi tulla vaan tästä yhdestä suunnasta. Kato. Oh god, mikä vittu on tuo? No niin, se kuoli. No niin, moro! Okei, miksi mä käytin tän kuri? Mikä vittu on tuo? Ah, se on varmaan tää tyyppi. Kuole. Okei, te ei tainnut olla. Tuo on joku isompi tyyppi tuolla jossain. Päästä irti! Ai saatana! Okei, meidän pitää tehdä äkkiä hiiliä. Okei, äkkiä. Restore health. Mikä vittu on toi iso tyyppi? Ai mä just vittu hiilasi! Vittu te ootte rumia. Kuole. Mun vika kuti. Kuole. Se ei vittu kuollu. Vois mä hakkaus. Kuole. Let's go. Mikä on tää iso tyyppi? Onks se kuin iso? Fuck. Se on aika iso. Se on aika iso. Älkää ottako out of context. Se on ihan helvetin iso. Ja se tulee tekemään muhun paljon damagea. Okei. Ai saatana. Kuka ampui mua nuolella? Oh god. Au. Meistä käytiin niin paljon panoksia, älä sano, että... Et vittu raahaa mua. Ai jumalauta, se heittää mut. Vettä. Tämä on vettä. Tämä on, oi saatana. Olisiko teillä aikaa puhua Jeesuksesta? Oh god, ei sitten. Olisiko aikaa puhua... Okei, that's a huge bitch. Oh god. Mä halusin tommosen parran, mikä sulla on, herra. Mikä ei saat herra. Toivottavasti ei mennyt väärin. Joo, älä jysäytä mua tuolla vasaralla, kiitos. Voi miten söpö oot? Saanko mä rapsuttaa sua korven takaa? Sillä ei oo housuja. Aha. No niin, te pitti, lähtikää karkuun. Mä tiedän, että mä oon pelottavan näköinen. Grrr. Okei. Okay. Ai saatana. I used to be adventure like you, but I took arrow to the fucking knee. Ei sattunut yhtään. Ja, onks sormus vielä tallessa vai onks siitä lähtenyt vähän? Kunhan sormus pysyy. Maksettiin sitä paljon. Älkää, joo. Haha, montaks sormeen näet? Kuka vitun noita sä oot? Noita! Mennään hetki. Noita, mulla on haulikko. Voisin mä vaan jysäyttää, että noita. Tää saa tämmönen logo, musta tuntuu, että me ei päästä sinne, joo. Noni. Noita! Hello. Älä please syö mua. Yes, queen! Musta tuntuu, että ne pelkää tätä noita. Mä ainakin pelkää. Hey, can you hear me? Papa, can you hear me? Voi kun sulla on niin kauniit silmät. Joo. Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Vai miten säpö? On ne mummotkin niin hyvän näkö... Säpöjä. Mitä? Bane on täällä. I was born in the darkness. Niin, jotain monstereita täällä oli. Ah, kivalle. Oh god. Hei mummeli, voit sä auttaa? Musta tuntuu, että sä oot kova. Onks ne taas tulossa ne vitun ihmisusityypit? Maailma hauskin vitsi. Look for Rose. Okei, okay, mä en pitää etsiä Rose, mutta mä jätän tän jakson tähän näin.
toivottavasti tää on tarpeeksi pitkä jakso ja toivottavasti tää on niinku mielenkiintoinen gameplay ja kommentaari multa. Jos piditte videosta, niin muistakin jättää tykkää. Sitten ottakaa kanavassa, haluatte nähdä lisää. Jakkakaa ihmeessä friendly, jos haluatte nähdä, kun mä kiljun ja puhun kaikkea paskaa tällainen. Mutta ei mulla mitään muuta, että mä oon Kossunen, ollut 7. Moro, loppuräjähys.